Nyt olemme sisällä palvelutalossa veli-Matin kotona keskustelemassa tässä pöydän äärellä. Tämä keskustelu käy hieman toisin kuin mitä moni teistä on tottunut. Nimittäin veli-Matilla on täällä tämmöinen Bliss-symbolitaulu, jonka avulla hän saa ajatuksensa selitettyä luettavaan muotoon. Kauanko sinä olet käyttänyt tätä systeemiä? 10 vuotta. Ja missä sinä opit sen käytön? Sairaalassa. Minä olin aikaisemmin sairaalassa. Niin, se oli ennen tänne Vaasaan muuttoa. Se oli Eskoon laitoksessa siellä Seinäjoen seudulla. Ja jälkeenpäin näytämme teille sitten, minkälaisia symboleja tässä on. Mitä harrastuksia sinulla on? Kamera. Ottaa kuvaa, siis valokuvausta. Entäs? Ja kamera, vastakohta, kuollut, siis elävä kuva, niin kuin elokuvaus. Vai tarkoitatko videokuvausta? Videokuvausta. No entäs kun tätä kamerapuolta harrastat, niin käytkö itse valokuvausliikkeessä? Kyllä. Käytkö yleensä aina samassa liikkeessä? Kyllä. Ja käytkö itse asioilla kaupungilla? Kyllä. On mun tapani jutella suoraan, siksi kai moitteita saa. Siiskö olalle vain löisin kättä ja sanoisin, koeta jaksaa. On kato hieno, kun puhutaan kierrellen. Sanat puetaan pumpuliin, ettei vain kukaan loukkaantuis ja luulis, nyt tuomitaan. Se on niin väärin, jos paremmasta pidetään. Se on niin väärin, jos sen kertomatta jättää. Se on niin väärin. No mitenkäs tämä asioiminen käytännössä tapahtuu? Onko hänellä joku lista yleensä mukana? No ei veltsulistaa ole tarvinnut, että hänellä on helpompi tehdä se lista täällä, koska täällä on kuvaajat paikalla. Jos hän tekee listan kotona avustajien kanssa, jotka ei ole niin alaa harrastanut, niin se on paljon vaikeampi siellä tehdä. Kauanko veli-Matti on ollut täällä asiakkaana? Joo. Niin sen aikaa, kun mä oon ollut täällä 3 vuotta, niin kyllä hän on koko aika ollut. Mitä hän olisi ollut? Yli 3 vuotta kuitenkin. No entäs mites tuo asioiden selvittely?
Oliko siinä aluksi vaikeuksia ja minkälaisia? No kyllähän se tietysti alkuun on ollut vähän vaikeampaa, että ennen kuin löytää sen yhteisen kielen, koska hänen tämä kuvataulu, mistä näitä sanoja muodostetaan ja lauseita muodostetaan, niin on aavistuksen tietysti suppea valikoimaltaan. Ja ennen kuin siitä sitten löytää sen yhteisen kielen, että ymmärtää aina mitä hän tarkoittaa, niin se yhteispeli pitää löytyä. Sitten kun se on löytynyt, niin nythän se on tietysti huomattavasti helpompaa. Kysymys. Se. Lanka. Tulla. Meinaat sitä videokameran kaukosäädintä. Siitä ei ole kuulunut mitään, että mun täytyisi varmaan nyt taas soittaa sinne maahantoijalakkoon, ei enää ole semmoista saanut toimitettua. Sulla alkaa tietysti hermot mennä sen lankalaukaisimen kanssa. Ajatella. Vaihtaa. Niin sä meinaat vaihtaa koko kameran vähitellen, sitten jos se ei rupea kuulumaan. Joo. Myöhemmin katsoa. Kamera. Kuinka? Millainen? Hyvä. Joo. Nyt katsotaan millainen kamera olisi sitten semmoinen hyvä. Se pitää katsoa, että tietysti nyt kameraa valkata sitten, että siinä on se laukaisimet olemassa ja siinä saa kaukosäätimet ja kuulokkeet ja mikrofonit sitten liitettyä. Mitä olet tehnyt sitten näillä videokaseteilla? Nähdä katsoa. Vähän itse. Ja välillä koti. Nähdä katsoa. Äiti. Joo, veli-Matin perheenkoti on Nurmolla ja hän käy siellä usein ja on sitten näitä täällä purkittamiaan vienyt mukaan sinne VHS-kasetilla ja näyttänyt siellä. Se on niin väärin, jos paremmasta pidetään. Se on niin väärin, jos sen kertomatta jättää. Se on niin väärin, jos Jeesuksesta tietää. Se on niin väärin, jos sen kertomatta jättää. Veli-Matti syntyi äidin ollessa yksin kotona. Ruokatunnille tuleva isä löysi tajuttoman äidin vierestä huonokuntoisen esikoisen, sitoi napanuoran ja hankki apua. Syntymässä tuli CP-vamma, joka ilmenee liikuntahäiriöinä ja estää puhetaidon. Kuulemansa puheen hän ymmärtää. Tässä on kuva Veli-Matista nuorempien veljensä kanssa. Myöhemmin häntä hoidettiin Eskoon laitoksessa, jossa hän sai myös opetusta, muun muassa oppi Bliss-symbolijärjestelmän. Nuorena hän pääsi muuttamaan Vaasaan invalidien palvelutaloon. Ikä on nyt 31 vuotta. Onko sinulla, veli-Matti, nyt jotain erikoista sanottavaa? Kyllä. On. Veli-Matti,
kertoo, että Jumala voi antaa elämän, että Jumalan sanaa ei voi lukea kuin jotakin muuta kirjaa, sillä Jumalan sana on elävä. Seurakunnassa veli Matti on ollut tiiviisti mukana myönteisesti seuraten nuorempien puuhia nuorten toiminnassa, autokerhossa, päiväjumalan palveluksissa, herätyskokouksissa, nuorten päivillä. Hänellä on elävä, toimiva rukouselämä. Jumalahan ymmärtää hyvin ajatukset eikä tarvitse mitään listaulua. Tässä kerrottiin juuri, että Jumala on elävä, että hän voi tehdä eläväksi, antaa uuden elämän. Jeesus Kristus, Jumalan poika, voi antaa hyvän elämän. Veli Matin ollessa 15-16-vuotias hän halusi tietää, onko Jumala elävä ja olemassa. Hänen tilanteeseensa Jumala vastasi ilmestyksellä. Ensi kerran hän tietoisesti kuuli Jumalasta Eskoon laitoksessa noin 5-6-vuotiaana kiinnostuttuaan erään kirjan kuvaan. Hän halusi kuulla, mitä siinä kohtaa kerrottiin. Alle 16-vuotiaana hän oli kerran kuolla talvihaalarin kauluksen kudistuksiin, kun lumileikeistä kannettiin sisälle. Tässä tilanteessa häntä luultiinkin kuolleeksi ja olisikin kuollut, ellei Jumala olisi ollut eri mieltä. Hän koki tapaavansa Jumalan, joka sanoi, ettei hän vielä ollut valmis tulemaan. Myöhemmin annettuaan elämänsä Jeesukselle ja päästyään siis elävään uskoon, hän on ollut Jumalalle kovasti kiitollinen siitä, että hän on saanut elämisen arvoisen uuden elämän ja myöskin paljon ystäviä. Hän haluaa monella tavalla edistää Jumalan sanan leviämistä. Raamattua hänellä on kaseteilla luettuna Uudesta testamentista ja Vanhaa testamenttia. Ystävät seurakunnasta ovat usein käyneet hänelle lukemassa myöskin ahkerasti päiväjumalan palveluksissa mukana ollen. Hän on saanut tukevaa raamattuopetusta, jonka lisäksi on pyytänyt nuorempia ystäviä kirjoittamaan muistiin siellä puhuttuja raamatun kohtia. Kun olen kysynyt miksi, hän on selittänyt, että haluaa silläkin tavalla viedä Jumalan sanaa eteenpäin. Voi sitten pyytää muita kertaukseksi lukemaan samoja asioita, ja silloinhan Jumalan sana puhuu itse puolestaan. Tietty jännite elämässä on tarpeen. Joskus se on vuotamassa tyhjien ennen kuin huomaatkaan. Vaikeuksien sattuessa ystävän tasapainottava tuki ja lohdutus vähentää elämän rikkoutumisen riskiä. Uskovan on helppoa, kun voi kääntyä Herran Jeesuksen puoleen niin pienissä kuin suurissakin asioissa heti tai edes myöhemmin. Lähimmäinen voi antaa ensiapua ja inhimillinen apu auttaa ainakin tilapäisesti. Syvempää viisautta tarvitaan sen arvioimiseksi, mitä jatkossa pitäisi tehdä. Joskus näyttää
hyvältä. Eri asia on, oliko toimenpide riittävä. Hetkellisesti voi jatkaa eteenpäin ja elämä näyttää, miten kävi. Pieniä ystäviä seurakunnan piiristä. Nuoria itsenäistymässä elämänsä kukinnossa. Tämän miehen verstaassa voi vaikkapa vaihtaa sisuskumi. Välillä kameran vauhdittamana velimatin ympärillä voi olla räiskyvääkin, muuten hiljaisessa ympäristössä. Tässä on yksi palvelutalon naapureita menossa kauppaan asioilleen verkkaaseen tahtiinsa. Ahaa, ystävä ajoi ohi. Seurakunnan talomiehen Liikasen perheen luona veli Matti on usein käynyt monenlaisissakin huolloissa. No, koitetaanhan, jos sä pääsisit kyllä tuolilla tänne sisälle. Aadamin ja Eevan kääntyessään viimeisen kerran katsomaan kaikkea, mitä he olivat rakastaneet ja minkä he olivat nyt menettäneet, he näkivät oudon valon hehkuvan pimeydessä heidän kulkemallaan tiellä. Se näytti olevan kuin enkelin kädessä oleva tulinen ase. Jumala oli asettanut paratiisin itäpuolelle kerubit ynnä välkkyvän leimuavan miekan vartioitsemaan elämänpuun tietä. Tie oli suljettu, portti oli lukittu. Niin suuri on yhden pienen synnin hinta. Ensinnäkin he havaitsivat tarvitsevansa vaatteita. Ja meille kerrotaan, että Herra Jumala teki Aadamille ja hänen vaimollensa puvut nahasta ja puki ne heidän yllensä. Miten suuremmoiset puvut ne mahtoivatkaan olla? Olihan ne tehnyt itse luoja kaikella taidollaan. Kuitenkin nämä puvut merkitsivät kuolemaa, ainakin yhden eläimen. Ehkä kahdenkin oli kuoltava, jotta Aadam ja Eeva saisivat elää. Ja eräs asia tuli aina heidän mieleensä. Se oli se, mitä Jumala oli sanonut käärmeelle. Uudestaan ja uudestaan he toistivat sitä miettien, mitä se saattoi merkitä. Minä panen vainon sinun ja vaimon välille, ja sinun siemenesi ja hänen siemenensä välille. Se on polkeva rikki sinun pääsi, ja sinä olet pistävä sitä kantapäähän. Mitä Herralla oli mielessään antaessaan tuon lupauksen paratiisissa? Ketä hän tarkoitti puhuessaan vaimon siemenestä? Tietysti hän ajatteli omaa poikaansa, miten tämä eräänä päivänä tulisi maan päälle pienenä vauvana, Eevan jälkeläisenä, ja taistelisi itse suurta vihollista vastaan, Jeesuksena Kristuksena, Immanuelina, joka merkitsee Jumala meidän kanssamme. Hän tuhoaisi paholaisen ja johtaisi Aadamin ja Eevan ja kaikki, jotka Jumalaa rakastavat, takaisin Edeniin.
Kansainvälinen symbolikieli, joka on kehitetty helpottamaan puhevaikeuksista kärsivien kommunikointia. Vaikka Bliss-kieltä käytetään noin 40 maassa, Suomi on edelläkävijä. Kaikkien aikojen ensimmäiset Bliss-kieliset internetsivut avattiin tänään Suomessa. Minä saada nopea puhua, se on tärkeää. Tässä tietokone lainaa äänensä Veli-Matti Lehtiselle, joka on yksi Suomen noin 200 Bliss-kielen käyttäjästä. Heidän ilokseen internetissä avattiin tänään maailman ensimmäiset Bliss-kieliset internetsivut. Siellä on tarjolla ajankohtaista tietoa tärkeistä asioista, muun muassa eurotietoutta, puhevammaisten tulkkipalvelusta tietoa, paloturvallisuudesta ja sitten siellä on Bliss-kielisten käyttäjien omia tarinoita ja runoja. Me kaikki olemme lahjoja periltä, emme tehtaalta. Bliss-kieli on puhetta tukeva ja korvaava keino kommunikoida. Kieltä puhutaan osoittamalla merkkejä taulusta tai tietokoneen avulla. Erilaisia symboleja on yli 3000 ja suomeksi niistä kääntyy jo noin 2000. Symboleja yhdistämällä ja apumerkkejä käyttämällä voidaan tuottaa lähes rajattomasti ilmauksia. Silti kaikki sanottava ei aina tahdo taipua Bliss-kielellekään. Välissä. Vaikea. Aurinkoinen elämä kuvaa erilaista arkea. Ohjelma seuraa 8 jakson ajan vaikeavammaisia. Heille arki saattaa olla vaikeaa, mutta he selviytyvät usein paremmin kuin muut. Aurinkoinen elämä kertoo, kuinka he pystyvät omaehtoiseen elämään ja selviytyvät avustajien ja eri apuvälineiden avulla. Tässä toisessa jaksossa puhumme CP-vammaisuudesta. CP-vammaisuuden aste saattaa olla toisilla erittäin paha, jolloin se vaikeuttaa huomattavasti elämää. Toisilla vamma on lievempi ja kuntoutuksen avulla oireet eivät haittaa paljoakaan normaalielämää. Koulun aloittamista ja siihen liittyviä ratkaisuja ruvetaan miettimään lapsen ollessa 5-vuotias. Lapsi saattaa tarvita erityisopetusta, avustajaa tai apuvälineitä. Osa CP-lapsista hyötyy paremmin erityisluokasta tai koulusta. Käymme tapaamassa erityiskoulussa opiskelevaa CP-vammaista Jenniä. Ensin kuitenkin tutustumme Veli-Mattiin. Hänellä on synnynnäinen CP-vamma ja hän liikkuu sähköpyörätuolilla. Veli-Matti on teräväälyinen eikä arkaile kontaktien ottoa. Veli-Matin jokapäiväisen elämän kulmakivenä on kommunikaatio. Hän käyttää Bliss-symbolikieltä, jonka ymmärtämiseen tarvitaan joko manuaalinen symbolitaulu tai tietohallintajärjestelmä. Symbolikielen oppiminen ei ole helppoa, siihen kuluu useita vuosia. Opettaja piirtää kirjan. Eli opettaja on tehnyt vähän piirsi niitä symboleita. Opetti joitakin symboleita. Joo. Jatkaa. Muu joku toinen. Päivä. Lisätä johonkin kirjaan. Bliss-symbolin. Niin se opettaa pikkuhiljaa niin kuin aina merkkejä kerrallaan, pikkasen kerrallaan. Niin sitten on oppinut siitä.
Veli-Matti kommunikoi 18-vuotiaaksi asti ainoastaan piirrosten avulla. Vasta tällöin hänelle opetettiin bliskieli. Koulunkäyntikään ei ollut helppoa. Nuoren miehen älykkyys jäi usein vaikean vammaisuuden varjoon. Vähän koulussa. He. Ei. Ymmärtänyt. Oppia. Opettaa. Ei ymmärtänyt opettaa. Sua. Lukemaan. Joo. Niin kuin luultiin, että Veli-Matti ei niin kuin ymmärrä eikä osaa eikä kykene niin kuin siihen, että niin kuin pidettiin sillä, että on niin kuin, kuinka se nyt sanoisi hienosti, aivoista vammainen, mutta kumminkin, että kun ymmärrys ja kaikki on ihan niin kuin normaalit. Niin. Päivittäisistä rutiineista Veli-Matti ei selviäisi ilman ulkopuolista apua. Tarvii apua WC:ssä, avustajien apua. Joo. Ja pukemiseen, riisumiseen tarvitsee avun. Sekä itse sänkyyn ja vuoteeseen niin siirryt itse. Aamulla aamulla itse siirtyy sängystä pois ja illalla menee sänkyyn itse. Veli-Matti haluaa tehdä itse niin paljon kuin suinkin pystyy. Kuitenkaan esimerkiksi kaupassa käynnit eivät aina suju kommelluksitta. Veli-Matti aina tosiaan kirjoittaa joskus niitä, että mitä hän haluaa ostaa jostain kaupasta ja se kirjoitetaan paperille ja sitten siihen monta kertaa laitetaan, että haluaisin tämmöisen ja tämmöisen ja onko teillä näitä. Tai joskus on kysytty, että onko teillä tällaisia, että haluaisin ostaa semmoisen. Niin sitten on monta kertaa käy sillä lailla, että ihmiset ei huomaa puhua Veli-Matille. Että ne ajattelee, että Veli-Matti ei kuulekaan tai ymmärrä sitä puhetta. Niin muutamia erinäisiä kertoja Veli-Matti on tullut sitten paperin kanssa takaisin tänne kaupungista ja kysynyt, että mitä tässä lukee. Ja siinä voi lukea, että joo, kyllä meillä on semmoinen niin tavara, mitä sinä kaipaat, että se maksaa ja näin paljon, niin kuin, että ostatko. Niin sitten Veli-Matti ei kerran pysty lukemaan sitä, niin hänen on se tuotava tänne. Sitten hän käy meillä niin kuin luettamassa sen ja sitten mä voin lukea, että mitä siinä paperissa lukee, niin Veli-Matti menee takaisin kauppaan sitten niin kuin ostamaan sen tavaran. Että se ei ole niin kuin 1 eikä 2 kertaa, että se on ihan monta kertaa. Tietysti kun osaa suhtautua huumorilla, mutta tietysti joskus aina harmittaa jossain pakkasessa tai jossain muussa, että kun kulkee sähkärillä nyt tämän matkan tästä kaupunkiin, niin siinä on, niin kuin, että toiset ei hoksaa sitä, että kyllä voi niin kuin puhua. Että me sitten jo jossain vaiheessa kirjoitettikin Veli-Matille semmoinen lappu mukaan, että, niin kuin, että en osaa puhua, mutta ymmärrän puhetta, että puhun minulle. Ja sitten, että jos tarvii apuvälinettä puheen kanssa, niin kuin, että tuolla takana on tosiaan tämä Bliss-symbolitaulu, millä voi niin kuin kommunikoida sitten Veli-Matin kanssa. Joo. Että näitä on mukavia kertoja kyllä, mutta tietysti aina joskus vähän harmittaakin. Veli-Matin harrastuksiin kuuluu muun muassa musiikki ja valokuvaus. Hän on teknisesti erittäin taitava ja hän onkin itse asentanut kaikki stereoista lähtien. Kauppaliike, nauhuri, he, välissä, nähdä, katsoa, silmä, pyöreänä,
silmät niin kuin suurena ymmyrkäisenä ymmärtää minä. Pannaan asettaa sähkö nauhuriin itse. Joo, eli toisin sanoen monesti kaupassa on jo varsinkin tuossa näitä tällaisia hifiliikkeitä ja nauhuriliikkeitä, niin siellä ne on kyllä sitten ihmeissään, että Veli-Matti niin kuin tietää näistä laitteista aika lailla. Että tosiaan tietämys on suuri kyllä. Veli-Matti on asunut palvelutalossa jo 20 vuotta. Hän on hoitanut jo 15-vuotiaasta lähtien omia asioitaan ja pysyy yhteiskunnan mukana erittäin hyvin. Jenni käy 5. luokkaa Hietalahden erityiskoulussa. Hänen vammaisuuden asteensa on huomattavasti lievempi kuin Veli-Matin. Jenni pystyykin käymään koulua ikätovereidensa rinnalla. Hyppyneuroa välkällä ja sitten lasken matikkatunneilla ja sitten silloin kun me askarrellaan, niin me tehdään kaikenlaisia askarteluja ja sitten vielä niin tehdään äidinkieli. Tunnilla tehdään äikkää. Sitä niinku kirjoitetaan ja sitten luetaan niitä. Mikä on sun mielestä kaikkein kivoin aine? Anski se matikka ja ruotsi. Aha. Osaatko sä ruotsia hyvin? En osaa vielä. Muutaman sanan mä osaan. Mitä sä osaat sanoa? Anski jotakin tack, kiitos. Joo. Oho. Muuta mä en tiedä, muuta kuin yhden vaan. No sekin on aika hyvin jo. Onko saanut paljon kavereita täältä koulusta? Joo, aika paljonkin. Mitä sä teet kavereiden kanssa? Leikin ja hypeä ja siipeilen ja häinuja kaikenlaista teen. Kotona Jenni pärjää hyvin. Hän osallistuu mielellään oman huoneensa siivoukseen, toisin kuin monet muut ikäisensä. No me sitten kun iskä on tullut, sitten kun iskä on tullut kotia pikkuveljeiden kanssa, niin mä menen sitten pihalle leikkimään kavereiden kanssa. Onko sulla kotona paljon kavereita? On, velisti. Kun sä menet koulusta kotiin, niin onko sulla isä tai äiti siellä kotona jo? Ainakaan tänään ei ole iskää kotona ollenkaan. Että mä menen ihan yksin taksilla kotiin sitten. Ja mulla on oma avain mukana sitten. Monien on vaikea käsittää, että kehitysvammainen haluaa tehdä samoja asioita kuin kuka tahansa muukin. Mutta heiltä arkipäiväiset askareet vaativat huomattavasti enemmän kärsivällisyyttä ja aikaa. Jokaisen olisi hyvä ottaa oppia Jennin ja Veli-Matin iloisesta elämän asenteesta. Ohjelmassa Aurinkoinen elämä päästään seuraamaan CP-vammaisten erilaista arkea. Aurinkoinen elämä kuvaa erilaista arkea. Ohjelma seuraa 8 jakson ajan vaikeavammaisia. Heille arki saattaa olla vaikeaa, mutta he selviytyvät usein paremmin kuin muut.
Aurinkoinen elämä kertoo, kuinka he pystyvät omaehtoiseen elämään ja selviytyvät avustajien ja eri apuvälineiden avulla. Tässä toisessa jaksossa puhumme CP-vammaisuudesta. CP-vammaisuuden aste saattaa olla toisilla erittäin paha, jolloin se vaikeuttaa huomattavasti elämää. Toisilla vamma on lievempi ja kuntoutuksen avulla oireet eivät haittaa paljoakaan normaalielämää. Koulun aloittamista ja siihen liittyviä ratkaisuja ruvetaan miettimään lapsen ollessa 5-vuotias. Lapsi saattaa tarvita erityisopetusta, avustajaa tai apuvälineitä. Osa CP-lapsista hyötyy paremmin erityisluokasta tai koulusta. Käymme tapaamassa erityiskoulussa opiskelevaa CP-vammaista Jenniä. Ensin kuitenkin tutustumme veli Mattiin. Hänellä on synnynnäinen CP-vamma ja hän liikkuu sähköpyörätuolilla. Veli Matti on teräväälyinen eikä arkaile kontaktien ottoa. Veli-Matin jokapäiväisen elämän kulmakivenä on kommunikaatio. Hän käyttää PLIS-symbolikieltä, jonka ymmärtämiseen tarvitaan joko manuaalinen symbolitaulu tai tietohallintajärjestelmä. Symbolikielen oppiminen ei ole helppoa, siihen kuluu useita vuosia. Opettaja piirtää kirjan. Eli opettaja on tehnyt niin kuin vähän piirsi niitä symboleita. Opetti joitakin symboleita. Joo. Jatkaa. Muu joku toinen päivä. Lisätä johonkin kirjaan. PLIS-symbolin. Niin se opettaa, että pikkuhiljaa niin kuin aina merkkejä kerrallaan, pikkasen kerrallaan, niin sitten on niin oppinut siitä. Veli-Matti kommunikoi 18-vuotiaaksi asti ainoastaan piirrosten avulla. Vasta tällöin hänelle opetettiin PLIS-kieli. Koulunkäyntikään ei ollut helppoa. Nuoren miehen älykkyys jäi usein vaikean vammaisuuden varjoon. Vähän koulussa. He ei ymmärtänyt opettaa. Ei ymmärtänyt opettaa sua lukemaan. Joo. Niin kuin luultiin, että Veli-Matti ei niin kuin ymmärrä eikä osaa eikä kykene niin kuin siihen, että niin kuin pidettiin sillä, että on niin kuin, kuinka se nyt sanoisi hienosti, aivoista vammainen, mutta kumminkin, että kun ymmärrys ja kaikki on ihan niin kuin normaalit. Niin. Päivittäisistä rutiineista Veli-Matti ei selviäisi ilman ulkopuolista apua. Tarvii apua WC:ssä, avustajien apua. Joo. Ja pukemiseen, riisumiseen tarvitsee avun. Sekä itse sänkyyn ja vuoteeseen niin siirryt itse. Aamulla aamulla itse siirtyy sängystä pois ja illalla menee sänkyyn itse.
Veli-Matti haluaa tehdä itse niin paljon kuin suinkin pystyy. Kuitenkaan esimerkiksi kaupassa käynnit eivät aina suju kommelluksitta. Veli-Matti aina tosiaan kirjoittaa joskus niitä, että mitä hän haluaa ostaa jostain kaupasta ja se kirjoitetaan paperille ja sitten se monta kertaa laitetaan, että haluaisin tämmöisen ja onko teillä näitä. Tai joskus on kysytty, että onko teillä tällaisia, että haluaisin ostaa semmoisen. Niin sitten on monta kertaa käy sillä lailla, että ihmiset ei huomaa puhua Veli-Matille. Että ne ajattelee, että Veli-Matti ei kuulekaan tai ymmärrä sitä puhetta. Niin muutamia erinäisiä kertoja Veli-Matti on tullut sitten paperin kanssa takaisin tänne kaupungista ja kysynyt, että mitä tässä lukee. Ja siinä voi lukea, että joo, kyllä meillä on semmoinen niin tavara, mitä sinä kaipaat, että se maksaa ja näin paljon, niin kuin, että ostatko. Niin sitten Veli-Matti ei kerran pysty lukemaan sitä, niin hänen on se tuotava tänne. Sitten hän käy meillä niin kuin luettamassa sen ja sitten mä voin lukea, että mitä siinä paperissa lukee, niin Veli-Matti menee takaisin kauppaan sitten niin kuin ostamaan sen tavaran. Että se ei ole niin kuin 1 eikä 2 kertaa, että se on aika monta kertaa. Tietysti kun osaa suhtautua huumorilla, mutta tietysti joskus aina harmittaa jossain pakkasessa tai jossain muussa, että kun kulkee sähkärillä nyt tämän matkan tästä kaupunkiin, niin siinä on, niin kuin, että toiset ei hoksaa sitä, että kyllä voi niin kuin puhua. Että me sitten jo jossain vaiheessa kirjoitettikin Veli-Matille semmoinen lappu mukaan, että, niin kuin, että en osaa puhua, mutta ymmärrän puhetta, että puhun minulle. Ja sitten, että jos tarvii apuvälinettä puheen kanssa, niin kuin, että tuolla takana on tosiaan tämä symbolitaulu, millä voi niin kuin kommunikoida sitten Veli-Matin kanssa. Joo. Että näitä on mukavia kertoja kyllä, mutta tietysti aina joskus vähän harmittaakin. Veli-Matin harrastuksiin kuuluu muun muassa musiikki ja valokuvaus. Hän on teknisesti erittäin taitava ja hän onkin itse asentanut kaikki stereoista lähtien. Kauppaliike, nauhuri, he, välissä, nähdä, katsoa, silmä, pyöreänä, silmät niin kuin suurena ymmyrkäisenä, ymmärtää, minä. Panna asettaa sähkö nauhuriin. Itse. Joo, eli toisin sanoen monesti kaupassa on jo varsinkin tuossa näitä tällaisia hifiliikkeitä ja nauhuriliikkeitä, niin siellä ne on kyllä sitten ihmeissään, että Veli-Matti niin kuin tietää näistä laitteista aika lailla. Että tosiaan, että tietämys on suuri kyllä. Veli-Matti on asunut palvelutalossa jo 20 vuotta. Hän on hoitanut jo 15-vuotiaasta lähtien omia asioitaan ja pysyy yhteiskunnan mukana erittäin hyvin. Jenni käy 5. luokkaa Hietalahden erityiskoulussa. Hänen vammaisuuden asteensa on huomattavasti lievempi kuin Veli-Matin. Jenni pystyykin käymään koulua ikätovereidensa rinnalla. Hyppyneuroa välkällä ja sitten lasken matikkatunneilla ja sitten silloin kun me askarrellaan, niin me tehdään kaikenlaisia askarteluja ja sitten vielä niin tehdään äidinkieli. Tunnilla tehdään äikkää. Sitä niinku kirjoitetaan ja sitten luetaan niitä. Mikä on sun mielestä kaikkein kivoin aine? Anskisen, matikka ja ruotsi. Aha. Osaatko sä ruotsia hyvin? En osaa vielä. Muutaman sanan mä osaan. Mitä sä osaat sanoa? Anskin jotakin tack, kiitos. Joo. Oho. Muuta mä en tiedä, muuta kuin yhden vaan. No sekin on aika hyvin jo. Onko saanut paljon kavereita täältä koulusta? Joo, aika paljonkin. Mitä sä teet kavereiden kanssa? Leikin ja hypeä ja siipeilen ja häilyä kaikenlaista teen. Kotona Jenni pärjää hyvin. Hän osallistuu mielellään oman huoneensa siivoukseen, toisin kuin monet muut ikäisensä. No me Anski
Sitten kun iskä on tullut, sitten kun iskä on tullut kotia mun pikkuveljeiden kanssa, niin mä menen sitten pihalle leikkimään kavereiden kanssa. Onko sulla kotona paljon kavereita? On, velisti. Kun sä menet koulusta kotiin, niin onko sulla isä tai äiti siellä kotona jo? Ainakaan tänään ei ole iskää kotona ollenkaan. Että mä menen ihan yksin taksilla kotiin sitten. Ja mulla on oma avain mukana sitten. Monien on vaikea käsittää, että kehitysvammainen haluaa tehdä samoja asioita kuin kuka tahansa muukin. Mutta heiltä arkipäiväiset askareet vaativat huomattavasti enemmän kärsivällisyyttä ja aikaa. Jokaisen olisi hyvä ottaa oppia Jennin ja Veli-Matin iloisesta elämän asenteesta.